Ja sitä kultakypärää aina, että se oli semmonen niinku pikkupoika semmonen, että toi on muuten kova jätkä varmasti. Vaikka en jo, tai tiennyt mistään muusta mitään, että sit ajatteli vaan, että tolla kultakypärä, että toi on kova jätkä. No, sanotaan, että se oli semmonen aika vuoristorata, että oli tietysti odotukset oli itsellä korkea sellainen, että palasi niin kuin tänne Raamon vuosien jälkeen sellainen hakemaan isoa vastuuta ja olisi pystynyt auttamaan joukkueet voittamaan ja tuo sellainen menestys tänne näin. Ja sitten se oli semmonen heti alkukaudesta lähtien ehkä, en mä tiedä, lataisiko sitten liikaa paineita vai mitään, mutta ei oikein niin kuin missään olisi lähtenyt liikkeelle sellainen kunnolla ja vähän tökkiä, ei tullut pisteitä ja joukkueelle ei välttämättä mennyt pelit niin hyvin, niin sitten pikkuhiljaa alkoi menee vähän semmoista pakottamiseksi ja sitten pikkuhiljaa ehkä tottu sit siihen niin, että ei tuu ja sitten sai ehkä pelistä paremminkin koko ajan enemmän ja sitten sai loppujen lopuksi niitä ne pienetkin onnistumiset siihen, niin sitten oli kyllä sellainen niin kuin helppo ja tai sellainen hyvä jatkaa ensi kauteen tai tähän kauteen. Jäi kuitenkin semmoinen tunne siitä, että kehittyi ja vaikka oli vaikeaa, niin pystyi sellainen reenaamaankin hyvin. Että ei niinku missään vaiheessa tullut semmoista olla, että onko tämä nyt oikea laji vai koko ajan silti, vaikka oli vaikeaa, niin tuntui, että kyllä tämä on se paikka, missä mä haluan olla. Ja että nyt vaan painetaan eteenpäin ja kyllä se huonompi vaihe jossain vaiheessa kääntyy hyväksikin. Erillinen lähtökohta kauteen, että ei ollut reenannut, niin oli paljon uutta tullut ja sellaista niin armeijan kautta, niin ehkä se kunta-asia oli se isoin, että se jäi niin kuin vähän niin kuin piippuun siinä, että sitten kun peli meni eteenpäin, niin sitten kuntokin kun oli huono, niin sitten se just meni helposti pakottamiseksi ja väsyneen sellaiseksi niin kuin vähän huonoksi se peli. Tämä on aina semmoinen laji, että kaikki ei mene aina niin kuin se ruusuilla tanssiin, että sitten tulee niitä vaikeita hetkiä, mutta sitten just se, että miten sieltä pystyy pompata takaisin ylös ja onko valmis niin kuin tekee sen homman kanssa siellä, kun se ei ole kiva aina. Oli kyllä sellainen tosi nappiin mennyt se reenikausi, että pysyi koko ajan terveenä ja ei tullut missään vaihteessa mitään kolhua tai mitään, niin pystyi koko ajan painaa eteenpäin ja just, että kaikki meni kyllä sen niin kuin reenien suhteen tosi hyvin nappiin ja sitten mitä täällä tehtiin niin kuin joukkueen ennen omaa toimijaksoa meni tosi hyviä, ei mitään valittamista ja pääsi niinku heti silloin jo siihen pelitapaakin kiinni ja pystyi nauttimaan koko ajan siitä jääkiekosta ja sitten kesällä tuossa veljekareenasin niinku kahdestaan koko kesän, niin sitten se on vielä lisää boosti siihen, kun sillä meni sanotaan nyt todella hyvin kausi ja voitti sen mestaruudekin, niin sitten se kyllä potkii aika paljon itseäkin eteenpäin, kun näkee, kun se reenaa siinä elukan lailla, niin sitten itsekin on semmoinen, että toi on pikkuveli, että tolle mä en kyllä häviä, niin se on kyllä semmoinen boosti siihen vielä siihen reenaamiseen. Että pihapeleistä asti se just pikkuveljen ja ketä näitä muitakin siinä on aina pyörinyt, niin on ollut sellaiset pelit just, että siellä on kontakti otettu ja kamppailtu ihan kunnolla, että ei ole aina välttämättä ollut mitään taitopelejäkään, että siellä on aika niin kuin ronskisti vedetty välillä, niin ehkä ihan niin kuin siitä asti se on ollut sellainen, että tottunut siihen, että koko ajan niin kuin tulee. Ja isoin asia ehkä siinä on ollut se, että se veljekaan kamppailu aina tosi kovin ja sitten on tullut sellainen asenne siihen, tai saanut sellaisen asenteen, että ihan sama, että onko se veli vai kuka siinä on, niin silti pystyy tai että haluaa voittaa ne ja menee sinne tilanteisiin aina. Kovin hommia tekevä ja luisteleva ja yrittää just vähän, että pelipaikasta riippumatta, niin olisi pystyisi pelata sitä omaa roolia tai sitä niin kuin joukkueen roolia, että menee alle ja tukee koko ajan niin kuin pakkeja siinä. Että tosi luisteleva ja työtä tekevä. Että sitä kautta nyt saanut onnistumisiakin. Yrittää, että pitäisi sen niin kuin identiteetin aina niin kuin siihen, että aina pystyisi ne tekemään ja sitä kautta lisätä niin kuin aina jotakin pikkujuttuja siellä päälle. Kyllä mä oon aina uskonut itsestäni, että mä
pystyn tekemään pisteitä, mutta sanotaan, että viime kausi ja näiden jälkeen, että en mä mitään niinku pisteodotuksia just oottanut, että oon kultakypärä päässä, mutta ei sellainen niinku sellaisen yllätä, että mä oon uskonut ja tiennyt, että pystyn siihen, mutta just että ollut sellainen kanssa, että sit jos se ei ole, niin ei se haittaa mitään. Sanotaan näin, että on osunut niinku itseluottamuksenkaan kaikki kohdalle tällä hetkellä. Että kyllä se sellainen niinku odotuksiin nähden pieni yllätys on, mutta kyllä mä oon tiennyt, että mä niinku pystyn kanssa pisteitä tekemään. Siihen verrattuna, niinku, että kun ei tekisi niitä pisteitä, kun et tekee pisteitä, niin kyllä se tuntuu paljon rennommalta se, kun tekee niitä pisteitä ja on sellainen itseluottamusta ja uskaltaa tehdä asioita kentällä, ettei mene sellaiseksi pakottamiseksi ja tuntuu sellaiselta luontoiselta ja luontevalta se peli, kun se et ei tekisi pisteitä, niin sitten se menee vähän, tai ainakin mulla se menee sellaiseksi vähän pakottamiseksi ja sellaiseksi, niin tällä hetkellä kyllä on, tai ei ole vielä ainakaan tullut sellaista tilannetta, vaan tuntuu enemmän just siltä, että luottaa itteensä ja antaa vaan pelata, että peli niinku kulkee niinku sen mukana, että ollut sellaista, tähän mennessä ainakin tosi rentoa pelata. No kyllä se on tosi iso asia itselle, että aina pikkupoikan täällä kattonut niitä pelejä ja tullut katsottua, että kyllähän se on aina, että varsinkin silloin kun ei jääkiekossa niin paljon tiennyt, niin seurasi niitä, että kenen nimet oli tai kenen nimeä huudettiin ja kenen nimet oli seinillä, että, ja sitä kultakypärää aina, että se oli semmonen niinku pikkupoika semmonen, että toi on muuten kova jätkä varmasti, vaikka en, jo, tai tiennyt mistään muusta mitään, että sit ajattelin vaan, että tuolla kultakypärä, että toi on kova jätkä, niin kyllä se on sellainen niin kuin itselle iso asia, että pystyy, tai että on nyt alkukausi mennyt sellainen, että on pystynyt sen niin kuin, ei sellainen niin kuin joukkuepelistä tai muuten, että sit, että jos ei olisi noilla tehoja saanut, niin sit se olisi ollut vaan parempi asia, mutta nyt kävi näin, että sain noilla tehoilla sen, että ei tällä hetkellä kukaan muu siellä ole tehnyt enempää, niin on sellainen iso asia siihen, että pystyisi varsinkin viime kauden jälkeen, kun viime kauden oli vaikea, niin pystynyt heti ottaa semmoisen stepin eteenpäin, niin itselle tosi iso asia. Ja sitten sellainen iso asia, että jos nyt pikkuinut pystyy katsoa, että tuo se Petmankin painaa se kultakypärä päässä, niin on sellainen, että jos pystyy olla niin kuin idolina pienemmille junnuille, niin on se todella iso asia sekin. Liigassa nyt ei ole ikin tällaisia minuutteja pelannut tai tällaisessa roolissa, mutta tietysti junnuis on ollut aina niin kuin mistä sees tai pikkujunnusta asti niin kuin sitä junnuihin asti ollut se pelaa yleensä, kuka on pelannut paljon ja niin kuin odotettu vastuuta, niin ei se sellainen niin kuin tunnu sellaiselta oudolta tilanteelta tai sellaiselta, että siihen tarvii sopeutua, vaan enemmänkin sellaiselta, että, niin kuin, että pystyy ottaa se tai vähän samalta niin kuin aina kun menee niin kuin junnuis uuteen ikäluokkaan, että pystyy ottaa se stepin niin kuin eteenpäin, nyt pystyy olla tuolla se pelaaja, niin enemmän just tämmöiset niin kuin tutut tilanteet, kun aina kuitenkin itse just haluaa olla siellä tilanne, mikä tilanne, niin niissä tärkeillä hetkillä ja haluaa päästä kentälle ja haluaa olla auttamassa joukkuetta, niin kyllä se on niin kuin hienoa kanssa se, että tällä hetkellä pääsee tekemään niitä. Ihan pikkupoikana on ollut unelmat ulkomaille ja NHL ja KHL ja kaikki tollaset, niin kyllä mä vieläkin näen ne mahdollisina, että just että yrittää vaan olla niinku kehittyy joka kausi niin paljon kuin pystyy ja aikaa kuitenkin on, niin saa nähdä sitten, että mihin se sitten on tai mihin se on riittänyt se sitten. Ei ollut kauhean vaikea päätös loppujen lopuksi, että kun tuli tarjousta, niin kyllä sellainen tunne tuli heti, että tämä on se niinku, tai tämä projekti, tämä Pekan 3 vuoden projekti on semmoinen, että itse haluaa olla siinä mukana ja luottaa siihen, että sitten tässä kun mennään eteenpäin päivä päivältä, niin tämä on niinku pelityyli ja kaikki alkaa toimia paremmin, kun pelaajat tottuu siihen ja pääsee eteenpäin siihen, niin sellainen tosi hyvillä ja luottavaisilla mielillä, että just, että hommia pitää vaan tehdä ihan älyttömästi, mutta oli aika helppo päätös jäädä tänne, mitä on nyt nähnyt kesältä ja tästä alkukaudestakin ja kaikista ja puheitten perusteella, niin on kyllä niin kuin tosi oottamainen fiilis, minkälainen juttu tästä tulee.
että tää homma ei vaan kun parane tästä näin. Me kun päästään koko ajan peliin enemmän kiinni, että kyllä kannattaa olla valmiina ja tulla katsomaan, että kyllä toi pelityyli vielä on semmoista tosi katsoja ystävällistä, että se on kyllä varmasti hienoa katsottavaa ja vielä kun just saadaan peli sellaan joukkueen toimimaan vielä paremmin, niin voittajakin alkaa paljon enemmän tulemaan, niin se on, että suosittelen, että kannattaa tulla katsomaan, että tästä tulee vielä hieno juttu.